Elikkä tämä peli on kyseessä, tästä ei varmaan tarvii selvittää kenellekin yhtään mitään, joten mennään suoraan katsomaan. Olen oman onneni Seppä ja onneani minun on etsittävä. Henry Avery, 1694. Tää ainakin alkaa tällä aika räväkästi. Mikä kiire roikutaan tässä vaan. Ei haittaa mitään. Tää on ihan yhtä kova jatkaa ampuu kommandoja. Mä asun kaikki, kukaan ei joutu muuhun. Aja saatana! Älkää vittuuko mun böytillä. Voi tää kulje kovempaa. Nunna. Nathan. Jason. What are we gonna do with you? You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on the retreat with everyone else? I don't care. Yes, that is the crux of the problem. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. He wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give him the right to just snatch it from me. Does
that give you the right to start throwing punches? Totta helvetys. It wasn't just about the book. What was it then? Nothing. I'll save it for confession. No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. Ole sinä nunna hiljaa, kun et tiedä hauskanpidosta yhtään mitään. Nyt ruvetaan riippää ja pylsii. Perkkälää! Seikkailun houkutus. Työnnä eteenpäin. Enpäs työnnäkään kuin taaksepäin. Ei täällä ole mitään pöllittävää. No vielä ei voi ainakaan sanoa, että nämä grafiikat, mitenkä yllättäisit nämä olisi niin järkyttävän hienot. Voin olla kyllä väärässäkin, kun tämä peli tästä vähän etenee. Too slippery. Niin no. The windows is open. Okay, nice and quiet. Samanlaista hiipimistä kuin Ace Ventura ykkösessä ja vessassa. Isn't it our job to help boys like him? In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys under my care. What do you want me to do? You know my opinion. I'm not ready to give up on him yet. You can't keep avoiding it. Look, I'll talk to him in the morning. Okay? Good night, father. Good night, Sister Catherine. Mä haluun mitään lobotomia tai kastraatioa. We have to escape. Ota se. Wow. It's my file. Bun boys. Abusive language. Fighting physical. No. Not interested. Get it down. Helvetten siihen hyppy. Ai se on siellä. Just piti kysyä, että missä helvetissä se on se. Nunnan ninnan nunnan nannan nannan. Nathan. Saatana kakarraun. Sehän alkoi ihan helveti hyvin. Jai se mua kauas vienyt. Mitä röökiä tuo perkele? Koetahan nyt imeskellä se sauhus. Vittu, tostakin meinas on vetää kauheat. No ei se paljon olisi sattunut, se olisi siitä tippunut. Sam? Sami? Mikä toi? Watch your back. All right. Hey, it's good to see you, little brother. What was that? Really? Again? It's nothing. You told me it's out of trouble, though. He was talking shit about us. So? He said that
Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on, they're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. Well, do as I say, not as I do. Here. You'll catch a cold. So, what are you doing here like this anyway? If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you, and I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. Mm-hmm. Nice jump. Come on, yeah, give me a hand. Vittu, tää mikä satana Uncharted on. Tää on Ezio nuorena ja toi Altair. Sheesh, you might. The sisters feeding you enough. Ei ne anna mulle mitään, vittu. Mä oon syönyt kynsiä 12 vuotta. Where's everyone? Some Bible retreat. Yeesh, I remember those. How's Father Duffy doing? He's the one decent guy in there. You should come and say hi. Nah, I don't need the guilt. Joo, nyt meni ihan maku, ihan kun tän ikäisellä jätkällä ei menisi vähintään jalkapoikki, kun se tulee tommosesta alas. En pelaa enää. Tää video loppu tähän. No ei vaan! Ylös. Ylös. Mene ylös. Joo. Mene vittuista tieltä. So, what you been up to? Working mostly. You still dating that girl? Oh, Crystal? Yeah, on again, off again. Currently, off again. Ei sattunut. Okay. No guts. No glory. Whoa. Come on, Nathan. Just don't think about it. You got this. In your dreams, fucker. Täs se takki nyt ainakin päältäs pois, sä jät siitä johonkin kiinni, kun se on yli suuri sulle. Geronimo! No big deal. Yeah. Nothing to it. Ei mitään, 6 litraa kustavaa lirahti housuun. Ja nyt tää menee kyllä ihan Assassin's Creediin joku... Pretty cool, huh? Yeah, totally. Kiipeillä jossain kellotornissa, kohta tulee kotka tohon viereen. Kakaa! Työnnä tavoitteen mukaan. Niin, sillai sitä. Työnnellään ihan tuolla. Lauantaina saunan jälkeenkin. Are you ready, Tarzan? Ole. No, anna tänne se. Yeah. Alright, go ahead. Pidä nyt kaksin käsin siitä kiinni, herranjumala. Up the steeple. Vittu, jo melkein ohi. I can't jump that high. No, siinä se on. Nyt me mennään tolle kohtaa istuun sillä ihan oikein suun. Istuun tolle kohtaa sillä näin ja sit tulee kotka ja kakaa! Ja tuolla on kohta heinäpaali. Now, head down. Mä lauta on kovat polvet kyllä jätkellä. Just like that, we're out. All right. Check it out. Huh? Whoa, you got the 250?
250. Paskan Maria, tuo on joku 50 Soliferi. No way. Kaksivaihteinen automaatti. What? The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? All right. I got this job. Pays well. Really well, but I gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like a year at the most, and then I'll be back before you even know it, all right? You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Anyway, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... Years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Right? You just gotta trust me on that one. It's not fair. Yeah. Nothing about our lives has been fair. But we've made it work. Right? Sure. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? I found Mom's stuff. Everything that Dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better... No, I swear to God. Where? On the other side of town. Back. You mean steal it? It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Well, then let's not get caught. Äidin kamat. Eli me lähdetään nyt etsiä jotain kampoja ja meikkejä ja aluhousuja. Hell yeah. All right! Vankilaosio. Nää on aina hyviä joka ikisessä pelissä. Esto va a ser divertido. Puta madre, no hombre. Conmigo. Tú lo empezaste. No, siinä on Pedro sulle, saatana. Lyö sitä kivillä, pure sitä kiviä. No, lopettää. ¿Qué tal esto? Asshole, let go me. Gárralmelo. Reilu kerho. Lucha como un hombre. Puedes hacerlo. Sattuko Juhaa leukaan? Mitte? Mitte? Shit! Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo. ¿Quieres hacerlo for me? Ya basta. No mikä helvetti siinä nyt on? Enrique Iglesias oli aika kovalla tuulella. 25 minuuttia. Get up. Man, I was having a great dream too. Hey. All right. Easy. Ah. All right, calmate. Hell of a chillin' and piker. Ei tässä mitään vikaa vielä ollut. Yeah, any chance I can take a shower? Suuttuu nää mulle, kun sä tuijota niitä. He! No! Näköjään. Älä töni! No vittu, mä haluun mennä vaan kyttää sitä yhtä. Mä oon sulle mitään pahaa tehnyt. Jaa, no ei sitten. Mitä tää sua sitten? Nice to see you. Kyttää sitä. Kyttää sitä sillä lailla pahalla silmällä.
Nyt tää rupee näyttää tällä graafisesti niinku aika hyvältä jo. Go. Ei tää vieläkään niin helvetisti säväytä kyllä. Mihi? Mennään tänne se. Nathan Flipperi. You speak a little Spanish, you know. Uno cerveza, por favor. You'll find out soon enough. Älä viitti, hei. Älä! Mä menen tänne. Ei ku en mene. No mikä perkele siinä, että pitää koko ajan tuuppia. Mä haluan vaan katsella näitä paikkoja rauhassa. Just mä olin saatana menossa tonne. Go left. Eihän me ku oikeelle. Your other left? Yes, sir. Don't tell me what to do. Through there. Mistä läpi? Ei varmaan me. No. Here we are. No niin, nyt rupee näyttää niinku... Take these cuffs off or what? Melko hyvältä. I want in. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Not my Vargas, the deal was just to get us in and out of here, that's it. Just? I'm sticking my neck out for you gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? But not nearly enough. You were told not to open that. Yes. I was also told not to take bribes, not to bring anyone here. And not to beat on my inmates. But here we are. Just be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate who pulled off the biggest heist in history and got away with it. I looked him up. It's great. Over $400 million worth of gold and jewels, all from one single ship. The guns way. Yeah. I'm familiar with the story. Can you get to the point? I occupied the highest cell in the Spaniards' prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place, bear my cross, and discover the riches of paradise. What? What do you want? The riches of paradise. Oh, it's a metaphor. No. You and your friends did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. Right. I tell you what. Let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, you can take this up with Rafe. Now, come on. Letter. Por favor. How are you gonna get up there anyways? Climb. Oh, unless, of course, you want to do it, since you want in and all. Just don't break your neck. That's the plan. Hey, did you bring what I asked? Yeah. Eat it just over there, under the work table, by the crates. Great, thanks. Whee! Gringi kaivo, vittu. Kohta tulee Samara tuota. What have we here? Päänämäläinen kiisriipus. Ja vitu hieno. Bingo. Now we're in business. Dirty. There's the prison cell. How do I get up there? Oh!
Vittu pelästyyn oikein. Kyllä tää nyt kun tätä rupeaa kattelemaan, niin rupeaa näyttää on melko hyvältä. Looks like I can slide down there. Look on that post, probably. Wait till Sam hears about this. Onward and upward. Now, gotta find the highest cell. Pikkabuu! Ei siellä ketään. Mä kaihan tolleen roikkuis tuolta. Hirtin ensimmäisen miehen, kapteeni Eivarren miestä tänään iltapäivällä kumppania silmien edessä. Se oli ehkä tarpeettoman tarkoitushakuista, mutta toisaalta se lietsoo heihin pelkoa tulevaa varten. Loputkin miestä pääsevät vierailemaan tornissa. Kurjat merirosvot heittäytyvät jalkoihini armoa anellen. Toivon, että jonakin päivänä kuulen samaa anelua heidän vaikeasti tavoitettavan kapteeninsa suusta. 20. syyskuuta 1696, kun hirtin loput rasvoista aamulla yksi heistä julkeni tarjota lahjusta saadessaan hupun päähänsä. Hän latelli epämääräisiä lupauksia valtavasta aarteesta. Kysyin häneltä, mistä tämä aarre mahtaisi löytyä, ja pudotin hänet köyden varjaan kesken vastauksen. En jaksa kuunnella merirasvoin valheita, satana. Se oli ensimmäinen ja viimeinen lappu, mitä mä tuun lukemaan missään pelissä ikinä. Ja niin kun näitä pystyy kiertämään, jos sieltä on vaikka... Ei ollut kauppalappua toisella puolella. Maitua, leipää, munia, juustua. I'm not the fucking treasure. Palta terve. Here we go. Burns' cell. Cell? More like a suite. Okay. Where to begin? Mitte. All these squiggles and scratches must mean something. Sun and moon. Alchemy symbols for gold and silver. Wait a sec. I saw something like this on the letter. Huh. Well, that's part of the symbol. Ah. There's the other half. Now then. That's more like it. Okay, got a zodiac symbol. Sagittarius. And the Scorpio sign. No missä on 12 sitten? Tässä. 10 and 2. X and II. I'm so mother fucking clever! Digna factis recipimus. Come on! Gotta watch that first step. I quit. Careful.
täyttä ravia vaan. Miten sit siihen jäit? No. Alright, one more time. Yeah, let's see Rafe do that. Nyt jos tää on vähäkään matkittu ykkösestä, niin täällä on miljoona äijää aseitten kanssa odottamassa. Tästä tulee tästä miljööstä muutenkin ykkönen mieleen aika paljon. Vaikka sinne enää vammaisemmin mennä. What you find? En mitään. Greg? Kauppalapu. What? Place was picked clean. Juntti kiittää kuittaa taas kerran. Heipä hei vaan, moipa moi vaan. Hei.